Viime videossa, missä me arvosteltiin Aivin kanssa Fazerin suklaalevyjä, me luvattiin, että se video saa 5000 tykkäystä, niin me tehdään Aivin huoneen esittelyvideo. Ja te veitte sen vähän överiksi. Siis ei mua haittaa, mutta sillä videolla on nyt melkein 10 000 tykkäystä. Vähän enemmän kuin se 5000, mutta hei, ei siinä. Kiitos teille. Mä veikkaan, että nyt on oikea aika tehdä se video, joten eikä lähetä suoraan sen pariin. Niin tässä sitä sit oltas, elikkä Aivi-huoneessa. Mä voin sen verran sanoa, että Aivi-huone on muuttunut viimeisen vuoden aikana enemmän kuin mun huone koko mun elämän aikana. Siis tänne on tullut ihan sikana kaikkea. Jos ootte miettinyt, minkä takia mä en oo tehnyt room tour videoita, niin se on pelkästään ollut vaan sen takia, että mun huone ei oo viimeisen 4 vuoden aikana muuttunut melkein ollenkaan. Siellä on jotain ihan pikkujuttuja muuttunut, mutta nyt ollaan Aivi-huoneen parissa, mikä on kokenut ihan hullun. Muodonmuutoksen, kyllä. Mut joo, eiköhän päästetä Aivi esittelemään, elikkä meidän päätähti tällä videolla. Ensimmäisenä tässä on tämmönen taulu. Tässä on jotain mun piirustuksia ja koulureppuja. Sitten tuolla on polaroidkuva Dominosta. Rest in peace. Haluatko vähän kertoa, kuka Domino oli? No, Domino oli mun hamsteri, se eli sen jotain 3 vuotta. Sitten se kuoli, se on sen pienen tapaturmaa. Rest in peace, Domino. Sitten tässä on mun vaaterekki, tässä on mun vaatteita ja tälleen. Sitten täällä on tää mun roini. Ja täällä on ihka ensimmäinen ja aito Postpontifainen. Onko tuo niinku ensimmäinen? Tuo oli se ensimmäinen. Ihan niinku aito ja ensimmäinen. Joo, ihan, tää oli se ihan ensimmäinen. Ai vitsi. Sitten täällä, tämä on Postpontifainen. Se on kuningas täällä koko maassa tai täällä. Sitten tässä on tämmöinen paperipusseja, yöpöytä, suitsukentteli. Tässä on ne sun antamat ametisti ja vuorikristalli. Ai vitsi. Mä annoin Aiville joululahjaksi tällaisen. Tää oli ihan nätti. Ja sitten tollanen. Sitten tässä on mun kaappi. Täällä on kaikkea mitä roinaa. Tuolla on roinaa, sitten kaikkea roinaa. Ja sitten tässä on mun värikyniä. Sitten piirustuskirja, mihin mä piirtelen. Sitten kello. Ja sitten tää kukka. Ja sitten tässä on tää mun legendaarinen tää... Mikä tän nimi? Legendaarinen... Mä tiiä. Joku pöytä. Ja joku peili. Se itse juonut? Ei, kun kato, kun se juttu oli se, kun mä halusin pistää kynttilää tähän. Silleen, että semmonen pitkä kynttilä menee silleen tohon. Mut se ei mahtunut. Ja mä en jaksanut viettää yhtään minnekään, joten se nyt on tossa. Ja sitten tässä on suolaa. Suolaa? Joo, se niinku... Miksi? Niinku tietäjät tietää, mutta kumminkin suolaa pitää aina olla. Ja tässä on ametisti. Tuli... Mikä ton nimi? Mä en muista tämän nimeä, mutta kumminkin. Sitten on kvartsi, mä kävin vähän netherissä mainaa, niin kato. Joo. Sitten tässä on tää mun pieniä kiviä, siinä on... tää oli labradoriitti, ruuskvartsi, karnelian kivi, malakiitti. Ja sit... Sulla on kunnon collection täällä. Ah, niin, mä unohdin sanoa, täällä on mun kaikkia kaulakorujakin vielä. Oho. Sitten tässä on kaikkia mun kivikoruja, täällä on ametisti ja sitten jade, karnelian kiveä, tällaista. Sitten täällä on mun hieno loitsupulla. Loitsupulla? Joo, se on loitsupulla. Oho. Sitten tässä on tämmönen suitsukettelinen. Sitten tässä on mun suitsukkeita. Niitä, mitkä tulee siihen suitsukettelineen. Mitä ne niinku on? Mä voin näyttää vaikka. Mä en ole mitään hajua. Nää on tosiaan niinku tikkuja. Sit sä poltat sitä. What? Silleen, että se niinku syttyy palamaan. Sit sä ootat hetken, että siihen tulee sitä punaista siihen. Sitten puhallat sen ja sit se alkaa niinku... Alkaa silleen. Joo, sit tällä voi taikoa kaikkea hienoa. Ei oikeesti, mutta... Oi morjes. Sit tässä on mun kitara. Täällä mä rämpyttelen menemään sit aina. Voit sä soittaa joku hullun biisi? Minkä biisi? En mä tiiä. Joku minkä sä osaat. Täällä on mun vaatteita ja kaikkea roinaa. Täällä on kaikkia tämmöisiä kasveja. Täällä on mun keräilmä. Mä keräilen pullonkorkkeja. Sä keräilet niinku vaikka mitään. Mä en oo tiennyt tämmöisestä niinku yhtään mitään aikaisemmin. Sitten täällä on näitä... Nää on niinku merisiilen... Merisiili? Siilen niitä luurankoja. Sitten täällä hampaita. Mä keräilen hampaitakin.
Mun ja sun hampaita niskan. Varmaan. Ei oo kyllä mulla kerätty mitään tästä, mutta ei siinä. En mä oikein tiedä mikä näissä olisi. Aika sun varmaan. No niin vaikea sanoa, kun nää kaikki on jotain maitohampaita. Sitten täällä on mun korviksia. Mä sain tän mun parhaalta kaverilta siis joululahjaksi. Mut jos täällä on kaikki mun korviksia, on kivikorviksia ja sitten kaikkea muutakin hienoa. Sitten tässä on tää puu. Mun kaveri on nimennyt tän Felixeksi. Felix. Felix. Niin tosta tulee sitä ketsuppia sitten vaan. Joo, siitä tulee, se on sellainen ketsuppu. Kyllä. Haluaisit sä esitellä vähän sun setupia? Vaikka moni varmaan haluaa tietää, että mitä kaikkea tältä löytyy. No, ei tässä oikein osaa sanoa mukiteline. Ei tää mukiteline. Se suuhia. Siis eka juttu, mistä sä aloitat, niin on mukiteline. Täällä on niinku kaikkea muutakin, niin sä sanot ekana vaan, että mukiteline. Lasin alunen siis tarkoitan. Joo, kyllä. Sitten tässä on mun kaksi näyttöä. Mä en tiedä mikä merkki siinä on. Jotain Acerin näyttöä. Me tehtiin vähän kustomia näihin, eli pistettiin vähän maalia näihin. Tehtiin vähän kustomia. Tuli ihan hienon näköinen sille. Sopii tähän muuhun setuppiin aika se on hyvin. Kyllä vähän liian tumma. Se olisi pitänyt olla sellainen tämän värinen, tämmönen vaalean. No joo. Se on niinku... Tässä on pinkki reiserihiiri. Sitten mulla on tonne Varmilon näppä. Sitten on vähän likainen. No kaikki nämä matot menee joskus likaan. Sitten mulla on myös Varmiloon tää näppäimistö. Tässä setupissa olisi ollut vielä Razerin, niin tietysti semmoset kissakuulokkeet, mutta ne ei varmaan kestänyt edes puolta vuotta, että ne meni rikki. Niin. Ne oli ihan pirun siistit, mutta ne ei kestänyt oikeesti. En suosittele ostaa niitä. Ja sit mulla on Roden mikki tässä. Sit mulla on kuivatettu ja kukkistunut tekokkos. Mulla on nää HyperX:n kuulokkeet. Klassikko. Mm-hmm. Sit mulla on kuuloketteline, kun tossa on Razerin tuli karla tossa. Mitäs pelejä sulle löytyy? Mulla löytyy Five Nights at Freddy 2, sitten Mine löytyy Colony Survivali, sitten taas Slime Rancheri lisää Mine, sitten Overwatchi, Hello Neighbor, Simsi. Ei muuta ja muita ollut. Sitten tässä on mun pelituoli. Mulla ei koskaan ollut mitään oikeaa pelituolia. Mutta tää on kiva, kun tää on sellainen ryhdikäs. Kun mä en jos koulussa on epäryhdikäs penkki, semmonen mikä menee silleen taaksepäin, niin se on innoittava niinku hyvin. Välillä tämmöset penkit on oikeesti siistimpiä kuin sellaiset pelituolit. No niin. Joo, sit tuolla on mun huoneen häpeäpiste. Ai tämä. Mun kone. Häpeäpiste. Mä en tykkää. Tää kone, mikä täällä pöydän alla on, tää on mun ensimmäinen pöytäkone, minkä mä sain, jolla mä aloitin YouTube-videoiden tekemisen. Tää on vanha kaveri. Tällä on niinku tehty meikäläisen ensimmäiset YouTube-videot. Sit tässä on nää mun hyllyt. Täältä löytyy lisää suolaa. Paljon sulla on suolaa täällä huoneessa? Mitähän sitä on? Sulla on varmaan 1 kiloa suolaa täällä. Sit mulla on tämmönen, mun täti on mulla tämmönen suitsuketteline. Se suitsuke niinku menee tohon ja sit se silleen tälleen joo. Sitten täällä on tämmönen lehmän sarvi. Tohon kun sä huuat sit täällä yö. Sitten täällä on kaikkea mun rekvisiittaa. Täällä on sun vanhat lasit. Kadee, mä muistan nuo. Nuo jossakin niissä vanhoissa videoissa, mitä me kuvaan. Sitten mulla on tämmönen, kun mähän on kalat horoskoopiltani, niin tietysti mulla pitää tällainen kirja olla. Sitten mulla on noidan käsikirja. Tostakin sä opettelet niitä kaikkea taikoja? Sit. No, joo. Sitten mulla on unikirja ja sit mulla on horoskooppikirja. Sitten mulla on tähän mä kirjaan kirjoitan niin kuin mun kivistä kaikkea, siinä niiden voimaa ja tälleen. Ja tietty nyt yksi Death Note pitää löytyä niin kuin. Kenes nimi siellä? No ei siellä kenenkään, se on mun päiväkirja. Mä jo vähän huolestuin pakko sanoa. Hei, mitäs täällä vielä muuta? Sitten tää iso, mikä tää on? Kangas. Kiitos, että pääsi käymään. Kiitos paljon. Kiitos. Mutta hei, tässä oli Aivin huoneen esittelyvideo. Kiitti, että pääsi käymään. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin heittäkää tykkäystä alas. Se oli Tikstuu ja Pikkusisko. Täällä taas ja me nähdään seuraavassa videossa. Heippa!